miettii, että miten mun elämä on tässä 3 vuoden aikana muuttunut, niin uusi paikkakunta, asun yksin. Sen jälkeen kun olen muuttanut Jyväskylään, niin ei oikeastaan ollut mitään niinku itsenäistymisen kanssa mitään ongelmia. Et lähinnä vaan se, että miten elämä lähtee rullaan, että miten tapaa uusia ihmisiä. Että jääkö yksin, mutta ei sitten jäänyt loppujen lopuksi. Ja sitten mä teen näitä mode-hommia sekaisin Discordissa, joka on Mieli ry:n Discord-serveri. On tuo Discordi-moderointi ihan mukavaa, että se menee niinku no, aika lähelle sitä, tai niitä asioita, mitkä on itselle tärkeitä. Joo, ja mä käyn nykyään myös töissä, sähkötupakkakaupassa. Ei se nyt oikeastaan työlle tunnu, kun saa tehdä semmoista asiaa, mistä tietää enemmän ja mistä tykkää.